mihinkään se meni. Tähän. Tän illan paras on taas toi. Parempi kuin äsken, minä täältä tehtiin ylös. Joo, arvoisat katsojat. Tässä vähän kuulan työtä mittaa, katsotaan mitä meni. Että tässä vielä sain päähäni tämmöisen urheilullisen lauantai-illan. Tervehdys katsojat, mitä taas toi meikäläisen kuula tulos tässä vielä, kun tuossa oli mitta sopivasti. Niin katsotaan mitä se meni. Tässä on 2 metriä, 3 metriä. 4 metriä, 5 metriä oli siinä. 6 metriä. 7 metriä. 8 metriä. 10 senttiä. Joo, mä täällä vielä muutaman pukkasta, mutta 8 metriä, 10 senttiä. Päivän virallinen tulos. Näytetään vielä, että nauha ei kovin häviä, mutta mä oon ihan tyytyväinen kyllä tälle ohimelle vedettynä. Tosta. Nolla on siinä ja täällä on sitten tuo. Mä otan sen takia oikeastaan tämän videon, mä itse katselen vähän näitä sitten jossain vaiheessa, miten on mennyt. Tänään on viimeinen päivä heinäkuuta ja 8 metriä 10 senttiä suurin piirtein. Tämmöstä. Lauantai-huvia tänään.